Ja se tarkoittaa sitä, että yhä vähemmän me tiedetään ja yhä vähemmän me tiedetään, mikä on sen työn lopputulos. Tai edes välttämättä, että mikä on sen työn niin kuin suunta, mitä me tehdään, vaan se tavoite muuttuu siinä niin kuin edetessä. Ja se tulee vaikuttamaan yhä useamman työhön, mä uskon näin. Se on välttämätöntä, että me opitaan toimimaan niin, että me ei tiedetä aina, minne me ollaan menossa, tai että me ei voi olla varmoja siitä, että missä me ollaan 5 vuoden päästä tai edes vuoden päästä. Siihen on kauhean isoa vastustusta, mikä on ihan ymmärrettävää. Mutta toisaalta mä näen niin, että se on, mitä niin kuin sinummaksi sen asian kanssa tulee, niin sitä elämää rikastavampaa se on. Koska samaan aikaan, vaikka sulla on epävarmuus huomisesta, niin itse asiassa sulla onkin paljon enemmän vaihtoehtoja.